Se on moro, ja tervetuloa taas Minecraftin pariin. Mä istutin tänne vähän tämmöstä Great Wood-metsää. Yritän sitä kaataa, niin jossain kohtaa tarvii varmaan enää lisää niitä. Viime jaksossa tehtiin pääasiassa Tomcraftia, mutta sitten meillä oli myös tää... Todettiin, että eihän tota saa täyteenäkään. Itse asiassa sillä ei ole mitään väliä, onko se täys vai ei. Se pitäisi saada jollain logista tuohon. Mutta sitten mä täysin, että se ongelmahan, minkä takia sitä ei saa laitettua tähän, on se, että toi Tinker's Construct on nyt viime kerran jälkeen päivittynyt silleen. Mä oon unohtanut tämän taas kokonaan, mutta Tinker's Construct on päivittynyt silleen, että sitä ei voi laittaa siihen, ellei... Löytyisikö täältä se teksti? Tools must have at least 1/1000 of the battery's capacity in durability. Hetkonen muuten. Ahaa, siihen voisi ehkä pistää tommosen energy cellin, mutta tätä ei voi pistää. Joo, no mut todella voidaan kohta katsoa lisää. Mä ajattelin, että siihen ei pysty, että siihen on oikeesti pakko, niin kun sulla pitää olla durability, esimerkiksi jos sulla on vaikka jos sulla on vaikka tämmönen, niin sit siinä pitää olla 80 durabilityä. Jos sulla on tämmönen, niin siinä pitää olla vähintään 400 durabilityä. Tossa ei oo 400, siinä on vastaa 240. Ja sitten jne. 2000 durabilityä, 10,000 durabilityä. Mut joo, sitten me tehtiin pääasiassa Tomcraftia. Mä laitoin alkuvalensa paljon Great Woodia, että mä heitin tohon tommosen Great Wood Lock, Great Wood Lock päälle, eli Great Wood Lock in your Great Wood Lock. Sit mun piti ottaa tuli tosta pois, koska nähän syttyy tietenkin palaa. Se ei keksiä siihen joku parempi. Sitten mä tein yhden tällaisen, koska siis mä oon tehnyt nyt tän ja viime jakson välissä jonkun verran researchia. Sitten saamana mä kävin pois tuolta. Mä oon tehnyt availlut näitä kaikenlaisia, mitä täällä on. Täällä nyt ei ole hirveästi avattavaa, näin mä käytiin viimeksi. Mä en oo viittinyt vielä. Mä viittin tehdä näitä warp-juttuja ihan vielä, kun sitten se ärsyttää vaan koko ajan. Mutta mä oon muun muassa avannut täältä tommosia ja... tänne päin tota ja täältä lisää näitä sauvoja. Noita mulla on vielä avaamatta, koska mulla ei riitä noi research pointit. Ja noi research pointit on itse asiassa just se syy. Näitä pitää saa muun muassa skannaamalla. Niin tää deconstruction table on semmonen, millä voi saada lisää niitä research pointteja. Tuleeko siellä taas yö? Eli tota noin, mut sekin on kyllä itse asiassa aika huono tapa. Mä en oo vielä keksinyt, mikä olisi paras tapa saada niitä lisäyspointteja. Ehkä noin knowledge fragmentit, mutta mulla ei tällä hetkellä mitään tapaa saada knowledge fragmentteja. Sitäkin voitais tietysti katsoa. Mutta tää deconstruction table toimii silleen, että crafting tablet on mut aika hyvä tähän. Crafting tablet on tehty tosta vasarajutskelista. Ja tää deconstruction table hajottaa sitä itemiä näihin aspekteihin niin kauan, kunnes se pääsee niihin perusaspekteihin. Ja sit se valittee jonkun niistä perusaspekteista. Taikka sit jos se on niinku tosi lähellä perusaspekteja, niinku vaikka... sanotaan nyt vaikka tällainen, onko mä skannannut tohon, jos ne on vaan tota... no ei se kyllä itse asiassa kovin lähellä perusaspektia. Sit ei sanonut mitään. What? Okei. Mut viimeksi kun mä heitin näitä crafting tableja, niin täältä tuli näitä aspekteja. Joo. Crafting tableista tulee niinku melkein aina vaan aina joku näistä perusaspekteista. Se on sinänsä aika hyvä. Sellainen, mutta ainut huono on tietysti se, että jos sä oot klikkailen näitä, niin se tulee silti niinku vaan yksi kerrallaan. Ja sit sä oot vielä yhdistelee ne täällä. Täällä.
Mutta toi nyt on ihan se hyvä siinä, että multa loppuu myös esimerkiksi Ordo. Mutta mulla oli semmonen idea tähän, no tietysti nyt kun mä tajusin, että siihen voi tehdä noita Energy Cell. Siihenhän voi siis pistää tämmösen kiinni ilman mitään durability-vaatimuksia, jonka mä itse asiassa voisin tehdä. Tehdä kyllä kieltämättä. Mutta mulla oli toinen idea siihen, millä mä saisin tän yksinään siihen kiinni. Ja se on sellainen kuin Thomium, joka löytyy täältä Alchemystä, jota mä oon kanssa availlut vähän näitä. Ja Alchemy on nyt se, koska se millä me tehtiin nää Goggles of Revealingit, missä se muuten on täällä. Niin tää on niinku tää Arcane Worktable, yksi tapa craftata. Siihen tarvii aina ton Wandin ja Vizia. Mutta sitten se toinen tapa craftata on tää Alchemy. Ja Alchemin kautta me saadaan tämmöstä kuin Thomium. Heitetään Ironia ja vähän Precantioa tonne pataan, niin se tulee Thomiumia. Ja Thomiumista taas me voidaan tehdä Thomium. Kaikkia näitä Tinker's Construct-osia. Ja Thomiumissa oli sama ominaisuus kuin paperissa, että siitä saa lisää modifiereita. Joten jos mä vaihdan yhden näistä paloista, paperipaloista Thomiumiksi, niin mun durability nousee tässä, mutta se pysyy edelleen. Mä saan silti noin kaikki modifierit siihen. Joten mä voisin tehdä sellaista, mutta eikä mun täytyy saada taas tää pata porisemaan. Sitten tää alkaa kiuhumaan kohta. Mä voitais itse asiassa tsekata Thaumanomikonista. Jos me tehtäisikin eka tämmönen kuin Nitor. Mä tarvii Ignis, Lux ja Potentia. Potentiaa ja Ignistä saa tietenkin hyvin koalista, jossa on ainoastaan... jossa on ainoastaan... Tämä tulee shiftillä näkyviin toi. Ainoastaan Ignistä ja Potentiaa. Ja sitten tarvitsisi on ainoastaan Luxia, jotenka mä voin laittaa tonne 6 tommosta ja 3 tommosta. Ja... Sainko mä sieltä jotain? Missä mun taikas on? What? Aivan, mä unohdin tietenkin sen olennaisimman, eli tää mikä heitetään tonne aspektien sekaan. Eli se niinku katalysti tai mikä se nyt onkaan. Eli yritetään suusiksi. Tai muuten Goggles of Revealing päässä näkee, että mitä aineksia siellä olisi. Eli koal, toi ja noi. Uhii, 2 naiteria. Mä voin sammuttaa tai laittaa sinne tilalle naiteri. Jebs. Ja tietenkin, jos tänne alkaa kertyä jotain aineksia, mitä ei halua. Sanotaan noin vaikka tämä koal. Nää alkaa pikkuhiljaa hajoamaan, no joo jo perusaspekteja, mutta jos siellä on jotain muita, niin ne alkaa hajoamaan perusaspekteiksi. Ja sitten sen jälkeen ne... Wow, lucky pick. Sen jälkeen ne alkaa haehtumaan ilmaa ja tänne tulee kaikkia tommosia. Voi tulla tommosta flux-pilveä taikka just tollasta. Tai sit sitä voi valvoa tänne lattialle. Ja tän voi myös tyhjentää tällä sauvalla. Eli yleensä periaatteessa kannattaisi pyrkiä pitää noi reseptit sillä lailla, että tulee mahdollisimman vähän hukkaa, mutta sitä hukkaa tuppaa aina tulemaan. Ja mähän tarvii itse asiassa rautaa nyt siihen sitä toista reseptiä varten. Taas täältä nyt vaikka 4 rautaa. Eiku hetkonen. Mitenkäs tää toimikaa? Ottaa tuon. Toi. Niin joo, siis ajoja. Eli no, yksi rauta tietysti riittää, että teen vain yhden ingotin. Yhden ingotin toistaiseksi. Eli, tässä nyt vähän tulee hukkaa, mutta tässä on yksi prakäntiö, niin heitetään sinne ne. Ja sitten yksi rauta. Uhii. Sitten sinne jää barbaria vähän se, mutta ei se mitään.
Nyt me voidaan käyttää tätä meidän soomium-ingottia. Teele. Sitä ei voi tunkea tänne uuniin, mutta sitä voi käyttää tässä vähän samalla kuin esimerkiksi obsidiania. Thomium tool rod. Sitten saadaan vielä thomium shard, jota voidaan joskus käyttää. Sitten voitais tehdä paper tool bindingi. Ja mulla on vielä vähän kobalttia täällä, niin mä valan kobaltti tommosen pikaksi uuden toisen tämmöten pikaksi. Noin. Sitten voidaan pistää toi innot käsittää takaisin. Noin, tehdään uusi hakku. Toivotaan tätä tällä kertaa. Ois hyvä. Tosin tässä ei ole enää kyllä mitään järkeä, mutta kannattaa vaan tehdä noita niitä energysel. Fiksumpaa vaan tehdä tällainen, niin ei tarvitse turhaan kikkailla tällä tavalla. Mutta kun mä kerta keksin tämmöisen idean, niin haluan kokeilla, että toimiiko. Nyt tähän tulee durabilityä 1309. Ja sitten mä voin lyödä siihen tän. Flux. Nyt siinä on 4000 RFää tallessa, tosin sitten pitää aina ladata. Sitten jos se, muistaakseni jos se lataus menee loppuun, sieltä loppuu sähkö, niin sitten se alkaa käyttää durabilityä tosta itse tosta vehkeestä. Tätä mun pitää nyt tehdä siihen uusi silky jewel kans. Kannattaa aina skannata kaikki, mitä craftaa. Mä en ole sitä hirveästi tehnyt. Toi Nightringin olisi voinut skannata. En ole hirveästi muistanut tehdä sitä aina steppien välissä. Näin. Sitten me saadaan tähän kanssa sille touch. Mitenkäs tää nyt menikään näin? Oh jee. Mennään vaikka testaamaan sitä. Hyvin toimii. Saadaan täältä vähän diamondia kerättyä. Voisi ottaa nää Dark Ironit kans mukaan, koska... Ja sitten tästä lähtee tossa, tuohon tulee toi palkki merkittämään sitä, että kuinka paljon tässä on RF:ää jäljellä. En tiedä ihan kuinka kauan tää niinku sitä kestää, mutta... Semmosta. Redstoneakin voisi ottaa. Sitten voidaan heittää näitä, muistaakseni Sagmillin, katsotaan mistä täältä tulee. Smelttaamalla saa, enrichaamalla saa 2, pulverizerissa saa 2, Sagmillissa saa 2. Jaa, täällä itseasiassa... Voisin kuvitella, että näitä sai jollain tapaa enemmän. Ehkä mä jätän diamonditkin vielä tonne. Mutta näitä denseoreja ainakin voi heittää tänne. Niistä tulee ihan suoraan kunnon kasa näitä. Mutta sen sijaan redstonein ja lapiksen mä yleensä tykkään laittaa tohon enrichment chamberiin, koska siitä saa. Eli enrichment chamber oli tällainen ja basic circuit on tommonen ja steel casing on tommonen. Koska täällä saa 12 näistä. Se on ihan kiva. Mutta palataan hetkeksi aikaa Thomcraftin pariin. Thomcraft on muuten yksi näitä modeja, jotka on ollut niin kauan olemassa ja niin iso, että siihen on Thomcraftiin itteensä kirjoitettu tekemään modeja. Että esimerkiksi nää on kaikki niinku vanilla Thomcraftia, mutta sitten täältä lähtee Thomic Tinkerer. Mä en tiedä mikä toi ees on. Sitten on joku Railcraftin. Sitten on joku Magic Beastin. Sitten on, mikäs tää on? Tää on vissiin toi. Mä en muista ees mikä tää on. Sitten on Thomic Infusion. Another one bites the dust. Täällä iso osa näistä
Tai siis näitä, kun näitähän saa avattua näitä researcheja sinä mukaan, kun sä researchat näitä, niin näitä aukeaa aina tuonne näitä haaroja lisää. Mutta sitten joitain researcheja ei saa tota noin niin, pelkästään researchaamalla näitä, vaan sun pitää skannata jotain tiettyjä esineitä. Esimerkiksi täällä Artificeissa on tämmöinen Mirror Magic, jonka muistaakseni saa vasta, kun sä skannaat Ender Pearlin ja jotain sellaisia. Mutta mulla on tällä hetkellä suurin pullonkaula tässä Thorncraftissa ehkä nyt se, että multa loppuu koko ajan nämä research pointsit. Ja mä ajattelin, että siihen voisi olla ratkaisuna semmonen heppo kuin The Peck, joka siis on tämmönen mobi, joka vaan spawnaa, joita spawnaa randomisti. Mä törmäsin kerran semmoiseen tuolla kaivoksessa, mutta mulla ei sillä ollut, mä sen jälkeen pitänyt kokeen tätä Safari, Jailers Safari-nettiä mukana, jos mä törmäisin semmoiseen uusiksi, mutta niitä pitäisi spawnata paremmin semmoitteessa biomissa kuin Magical Forest, joka me itse asiassa löydettiinkin kerran tuolta. Niin jos me tehtäisikin nyt reissu Magical Forestiin seuraavaksi. Magical Forest. Täällä näköjään mossyä löytyy kans, which is nice. Ja creepereitä, which is not nice. Ja mä osun niihin millään. Osu. Mutta täällä tulee sopivasti yö, joka on ehkä meillä enemmän eduksi kuin haitaksi, koska muistaakseni ne pekit spawnaa vaan pimeessä, mutta en ole kyllä nyt ihan varma. En laita päätäni pantiksi. Joku ammuskeli mua. Täältä löytyy kans mobien lisäksi. Toi, mutta jos joku on ihmetellyt, mikä toi on, niin se tulee tosta, tossa mun elkkujen päällä. Tää Ring of Protection, Runic Shield +1. Mä pystyn ottaen yhden damageen ilman, että multa lähtee. Lähtee mitään, jutskuja. Nyt pitäisikö mun ottaa tää pois, ettei toi olla hajaama. Mutta, mä koitan löytää tältä Pekin ja mä palaan, jos täältä tulee jotain muuta jännää vastaan. Mushroom. Vaikuttaa pelottavalta. Tuolla on yksi pekki, tuolla on yksi pekki. Otetaan se mukaan. Tchetchetche pek. Tänne näin. Tosin mä kyllä ehkä haluaisin toisenlaisen pekin, mutta ehkä tää nyt kelpaa. Hetkonen, eikö mä voin napata sitä? Mitä? En näköjään. Oh-oh. This is bad. Voinko mä nukkua? Varmaan. No. Aika tappako mä. Nopea tappamalla saa kans vähän ladattua näitä, jos pitää nyt tässä baarilla. Toinen mitä täältä näkyy, että se on muuttunut näköjään, oli ennen semmosia yhdenlevyisiä. Mutta toinen mitä täältä Magical Forestista yleensä löytyy on nää Silverwood Treet, joka on vähän niinku tää, tai siis toinen tämmönen puu Thorncraftista, mutta ne on niinku vielä harvinaisempia ja parempia. Silverwoodista saa tehtyä muun muassa parempia wandeja. Täällä se Greatwoodista seuraavaan sitten Silverwood. Itse asiassa kun mä tein tolle puulle mitään, niin näistä löytyy kans Silverwoodien sisältä usein tommonen. Mun ei välttämättä kannata kaataa sitä tällä. Silverwoodien sisältä löytyy tommonen node usein, minkä voisin skannata. Tässä pienemmässä puussa itse asiassa taitaa olla nodea, me voidaan kokeilla kaataa tää. Näitä Silverwood. Häh? Greatwood? Okei. Okay. Silverwood puiden ympärille kasvaa yleensä tämmösiä shimmerleafejä, joita
jos sä lyöt sitä vaan tästä näin, niin sieltä tippuu tuota Quicksilveria, mutta jos sä tuut Sheersien kanssa, niin niitä voi kerätä. Niitä muistaakseni, mä muista tarviiko niissä niitä jossain resepteissä, mutta niillä on muitakin käyttötapoja ja käyttötarkoituksia. Silverwood saplingit on tosi harvinaisia, niitä ei välttämättä tuu yhtään tästä. Katsotaan. Mä kaivoin vähän tätä Silverwood treetä esiin ja täältä yhdestä logista löytyy tämmönen Pure Node. Se on aina Pure Node, mikä näissä on. Niissä on vaan tosi vähän aspekteja. Että periaatteessa jos näitä puita kasvattaa, niin voi saada lisää näitä nodeja, mutta ne on yleensä tosi surkeita, kun niissä on noin vähän aspekteja. Sitten kans yksi, mitä täältä metsästä. Typpään tänne, mitä tuolla yksi logi. Yksi, mitä täältä metsästä löytyy, on nää. En tiedä, onko näistä itse mikään valmis tai mitä ne näyttää, kun ne on valmiita. Kokeillaan. Joo, oli se olisi valmis. Täällä kasvaa näissä puissa tämmösiä mana beansseja, joita voi kans istuttaa uudestaan puihin, mutta ne kasvaa ainoastaan Magical Forest biomissa. Jatko ne? Vai enkö mä voi istuttaa niin? Vai pitääkö ne olla istutettuna? Ei. Mä muistin, että näitä pitäisi voida istuttaa jotenkin. Mutta niitä voi myös syödä, niistä saa jotain efektejä ja niitä voi käyttää muihinkin tarkoituksiin. Niitä tarvii vissiin johonkin resepteihin kanssa. Jotenkin niitä pystyy kasvattaa, mä en keksiä kiseltä, että minkä. Muistaakseni siihen tarvitaan biomi. Mut mä koitan keksiä jonkun tavan, miten mä saatais sellanen pek kiinni. Ja katsotaan sitten, mitä sen kanssa tehtäis. Ahaa, nyt mä hokasin tänkin, että miten niitä voi istuttaa. Se pitää istuttaa tänne pohjaan. Duh. Ennen se oli mun mielestä kylissä. Mä yritän houkutella pekkiä tässä. Itse meillä. Tonne, just sinne. Se huomasi sieltä sen. Se, että niin pekkää kiinnostaa noin itemit, niin niitä voi heitellä itemeitä maahan, niin ne lähtee jahtaamaan niitä. Sitten tuli tämmöinen idea, että jos mä löysin niihin ton name tagin, jota voi siis craftata tässä modeissa. Slime baalia vaan jotain tyyppiä tänne keskelle. Ai niin, paitsi, mulla ei ole näissä name tagin tarvitsisi tietysti. Mä pitäis olla Anvil. Noni, uusi yritys. Nyt hänellä on nimi. Nyt sen ei pitäis periaatteessa kai kadota. Mä koitan vielä saada tämän Forager-tyypin pekki, mutta niitä on kahta muutakin tyyppiä. Mä koitan, jos mä... Ei tuollakin jotain pekkejä. Mä koitan, jos mä saisin kerättyä munkin tyyppisiä pekkejä. Ja tosiaan tää, mä sen Venhon sijasta laitoin tänne taas intralinkin, Googlella pääsee paikasta toiseen. Yksi mitä voisin tehdä tälle pekille tuolla on, jos nää toimii nää. Nämä, Spectre Glass. Katsotaas. Joo, mä en pääsen sitä läpitte. Se pitäisi toimia niin, että se pekki pääsee sitä läpitte. Kokeillaan. Tämä on tämmönen oikotie tänne. Blop. Kaatuuko tää? Mitä toi tulee voimansa kävellä tohon? Hassu. No niin, mä sain vihdoin kerättyä tänne kolme eri pekkiä. Täällä on Forageri, Mage ja Stalker. Varsinaisesti niiden nimet on Beck Forager, Beck Mage, Beck Stalker. Ehdin kuoleenkin siinä välissä, kuten expasta näkyy, tai leveleistä. Näiden näille pekeille voi heitellä semmosia, tai siis niille nyt voi heitellä mitä vaan itemeitä, mutta jos niille heittää semmosia itemeitä, missä on lakramia. Ai niin, muuten joku tommoteen Towncraftin erikoismobit tiputtaa tämmösiä treasureita. Siinä olisi kans 16 lakramia. Click to open or keep to trade. Mutta mä tarvitsen kokeilla nyt ainakin ensimmäisen avata. Yks.
No, sieltä tuli yksi emeraldi ja muutama gold coini. Mutta on voin esimerkiksi, ja sieltä taisi tulla goldingottiakin itse asiassa. Mä voin vaikka tälle magelle heitellä. Oh. Se näköjään riitti jo. Mä muutaman tälle magelle jo näitä heitin, mutta näille voi siis heitellä näitä itemeitä, missä on tuota lakrumia. Joka on siis toi käden näköinen tossa. Ja sitten kun niiltä tulee noi näitä vihreitä tähtiä ulos, niin sitten niiden kanssa voit treidata. Mä voin antaa sille esimerkiksi kultaa. Sitten heitetään noppaa. Ja se antaa mulle jotain takaisin. Vähän huonoja, sille voi myös antaa emeraldia, jos on vissiin. Nää 5 lagramia. Sieltä voi tulla, näillä on vähän eri itemeitä, mitä niiltä tulee. Ja sitten vielä lisäksi niitä voi tulla... Wait, what? Ja tuolla on yksi pekki jo. Tuli jostain tänne. 4 pekki. Näillä on tietyt omat itemit ja sitten lisäksi niiltä voi tulla random dungeon lootia. Multa alkaa loppuun treidattavat tämän kanssa. No kans kun treidaa tarpeeksi monta kertaa, niin se ei haluakaan enää treidata ja sit sille pitää antaa lisää jotain. Jotain missä on lakramia. Nää on mitä tuolta tuli. Ja nää knowledge fragmentit on se mitä mä varsinaisesti olisin halunnut näiltä pekheiltä. Mutta kuten näkyy, niin tää suunnitelma ei ollut välttämättä kauhean hyvä. Pitää katsoa, keksinkö mä jotain parempaa. Yksi olisi tietysti villagerit. Villagereilta voi kans treidata noita. Mutta pekit ei välttämättä ollut ihan mikään maailman paras idea. Mutta voin näidenkin kanssa tulla treidaamaan aina välillä, kun on kunnolla kultaa. Pitäis keksiä niille joku vähän parempi paikka, mistä ne ei lähde harhailemaan liikaa ja missä creeperit ei räjäytä niitä. No, heitetään näitä lootteja takaisin. No, ainakin meillä on nyt päässyt Magical Forestiin. Voidaan vaikka... Itse asiassa mä jätän yhden tonne. No, me saadaan aina lisää, mutta... Voidaan vaikka yrittää farmata vähän... Kasvattaa vähän täällä näitä omia Silverwood-puita. Mä varmaan kattelen... Ensi kerralla sitten jotain muuta. Pidetään vähän taukoa Thorncraftista. Koitetaan, jos mä keksisin jonkun hyvän tavan kerätä pari noita research-pojoja, mutta musta aina tuntuu, että ei ole olemassa mitään hyvää tapaa. Se tulee valoa. Nää kans kun tämmösen kasvattaa, niin siihen alle tulee... Mä en muista, tuleeko sitä aina vai tuleeko se vaan silloin, jos siihen on Pure Node. Jos siellä sattuu, tulee sellainen Pure Node sinne sisälle. Mutta se muuttaa sen biomin tuosta ympäriltään Magical Forest Biomiksi. Joka voi olla hyvä tai huono juttu. Se myös pystyy yliajamaan muita näitä Thorncraftin biomeita. Mutta ensi kerralla varmaan tehdään jotain muuta kuin Thorncraftia ja jos mä keksin jotain hyvää tapaa saada paljon research-pojoja, niin mä kerron, mutta todennäköisesti mä vaan skannaan kaikkea ja mennään näillä, mitä on. Onkohan Watering Cannonin skannut? Mut, sellaista oli Thorncraftissa tänään. Ensi kerralla varmaan palataan siihen sähkön tuotantoon, jota mulla ei vieläkään ole. Mutta tältä kertaa, morjes!